Tässä 9-osaisessa sarjassa Dudesonit osallistuvat kuuluisaan Gumball-ralliin. Gumballissa 120 luksusautoa ja useita maailmantähtiä ajaa 7 päivässä New Yorkista Los Angelesiin. Jokaisena päivänä kuljetaan 2 suurkaupungin välinen matka. Rallissa ei ole kyse nopeudesta, vaan pääpalkinto Spirit of Gumballin saa parasta asennetta osoittaneet kilpailijat. Dudesonit osallistuvat ralliin Baywatch-tyylisellä rantavahdin autolla ja yrittävät voittaa koko kilpailun.